Tervehdys. Olen Sasu Valontanssija. Hello, hi, I am Sasu Valontanssija. Te ehkä ette tunne minua vielä, mutta kerron teille jotakin. Se on ollut hyvin salaista tietoa. I tell you, I share something of personal of myself, and it's been very private information so far. So I am one of the poorest person in Finland. Olen yksi Suomen köyhimmistä ihmisistä. I'm an artist, I'm a struggling, I'm a surviving artist. Well, I have been now. So olen siis selviytymisnälkätaiteilija ja niin, taide ei käy kaupaksi niin sanotusti, ei lyö leiville. Joten nyt olen tullut siihen pisteeseen, että minä annan sen kaiken pois. Minä annan kaiken yltäkylläisen köyhyyteni pois. Minä omistan sen. Minä omistan aivan yltäkylläisen köyhyyden. Se on totaalisesti minun, tai oli kohta. Se on teidän, jos haluatte sen, sillä minä lahjoitan sen pois. Kaiken. Viimeistä ei mitään myöten. Kaikki pois. I am giving all my abundant lack away. I'm giving it free away. So, there you go. There is no more. Joten nyt, pikasiirto. Se on moro, nimittäin nähdään Versaillesissa.